Oikeastaan mä kyllä tykkäsin 10-vuotiaanakin tavallaan niin seurata niin vaalien tuloslähetyksiä ja tuommoisia, niin sit se varmaan olisi sillä ihan jännä, että se on tuommoinen, onko se nyt tommonen poliitikko tai sitten. Ei se varmaan turhana pitäisi. Et miksi mulla on niin tyyliset vaatteet? Ihan kauhean rämäpää silloin. Varmaan järkytti se, että mä oon niin rauhallinen nykyään verrattuna siihen. Se olisi tosi pettynyt ehkä. Tai sitten se vaan pelästyisi sitä, että tollanen kun musta tulee sitten isona. Mikä vitun vanha karju toikin on. Siis jos 20-vuotias minä näkis minut nyt, niin ajattelisin, että kaiken näköisiä vanhoja äijiä sitä täällä sössöttää. Mun on aina pakko tehdä se aamu 5 postaus, joka oli siis aikaisemmin aamu 6 postaus, mutta ihmiset sanoivat, että please, voisiko tunnilla aikaistaa? Mä olin, että okei. Eli se on semmoinen yleismaailmallisempi, että siinä ei ole yleensä just asukuvia, että se on vaan semmoinen vaikka, että mitä on ostanut, mitä haluaisin ostaa. Semmoinen joku ehkä inspiraatiokuvia voi joskus olla, tai sitten joku semmoinen niin kuin yleisempi. Käytännössä mä kirjoitan sen notepadiin niin kuin sen kokonaan ja sitten vaan copypasteja. Mutta toisaalta joskus käy sillä, että kun lukee jotain lehteä, niin mulla muutama kirjoitus siellä on, että luin foorumia ja oli niin hullu juttu, että piti ottaa jääkaapista kalja se yksi alakaan sillä se kirjoitus. Niin silloin mä tulin vaan suoraan koneelle ja kirjoitin, että jumalauta, ja sitten mä painoin vaan enteriä, tai niin kuin lähetä ja sitten rupesi miettimään jälkeenpäin, että olikaan tää hyvä. Että kai siitä tykkää tai pakko siitä on tykätä, että niin kuin, jos ei haluaisi julkisuuteen niin, tai jollakin tavalla olla julkinen, niin ei sitten kyllä tekiskään näitä juttuja. Että se on vähän joko välttämätön paha tai välttämätön hyvä, että niin, miten sen vaan ottaa. Ja kyllä sitä huomaa itse nyt niin parin vuoden jälkeen pikkuhiljaa on oppinut vaan nauraa niille tietyille räkäkommenteille, vaikka aluksi niin ihan kaikki pahat kommentit tuntui hirveältä ja niitä siis ihan itki konkreettisesti usein, koska ne tuntui niin kauhealta lukea. Mentäisikö me tänään mökille yöksi? Vaikka. Se sopii. Mut minä olen juhli- ja taiteellinen johtaja. No niin. Koneelle pitää antaa pieni ryyppy. Moi, mun nimi on Iina ja mun blogin nimi on Moumo ja se tulvii välillä paskaa suoraan sanottuna. Minähän en teidän juttuja ota, että te olette pilannut tämän maan. 10 sormijärjestelmä. Ei, mut siis kaikki oli outoja. Toi on ihana. Yksi kerros, niin kato kyllä meitä. Siis yksi kerros tossa. Kyllä tässä blogipitämisessä semmonenkin juttu, että jotenkin siihen on jäänyt koukkuun.